Niin, meillä on tämä huoltovarmuus ja väestönsuojelu vielä tämmöillä hyvin vanhanaikaisilla perustoilla ja pohjilla, jossa kaikki perustuu vielä hyvin vanhanaikaisiin käytäntöihin. Väestönsuojelu on hyvin pitkälle tämmöisten vanhanaikaisten menettelyjen pohjalla ja perustoilla. Ja kun väestönsuojelussa on tämmöinen Suomessa 50% vajaus kaikilla huoltovarmuuden osa-alueilla, varaosissa, lääkkeissä. Olemme riippuvaisia maailmantaloudesta ja maailman tilanteesta ja maailman kaupasta jopa huoltovarmuuden osalta. Niin se johtaa siihen, että netissä näihin asioihin puuttuttua, niin oli vähällä saada tämmöisen yhteisnormin rikkomussyytteen. Ja Danks netistä vähäksi aikaa, mutta se on yleensä vain varoitus, koska joku on heittänyt herneen vetänyt neniinsä, kun on arvosteltu tätä huoltovarmuuden tilaa, yksityistämistä. Meillä on niin vanha-aikaisilla perustoilla nämä huoltovarmuustekijät, että ja kun ne on niin yksityistettyjä ja niin pitkälle ajettu alas, että jos nyt tulee maailmankriisi ja huoltoyhteydet ulkomaille katkeaa, niin me olemme tässä maassa todella niin kuin hätää kärsimässä. 50% vajausta tarkoittaa, että puolet väestöstä on aliravitsemuksen ja nälänhädän partaalla, kun kaikki on kiinni maailmankaupasta, tuonnista, viennistä ja erilaisista tämmöisistä muista syistä ja seikoista. Niin huoltovarmuuden alasajo on jo hallituskausia jatkunut, koska sitten ei ole välitetty ylläpitää ja kaikessa on ollut tämä talouskasvun, kestävyysvajeen, kilpailukyvyn, tuottavuuden, elintason, tavoittelun hinta, sen henki ja sisältö, kaikkein tärkein asiantila, syy ja seuraus. Tämä on näin vanhanaikaisella perusteella. Kellarit ovat tyhjiä ja nämä vajaukset on jo niin suuria kaikilla yhteiskunnan tasoilla, että tämä on vähän semmoista amatöörien harrastelua, tyhjiä kellareita, viljelemättömiä peltoja ja kaikki on sillä perustalla ja pohjalla, että ei voi sanoa, että se on paremmin, kun se on niin huonosti hoidettu.